Elä kosketa mun pyllyä. Minä haluan itse koskettaa omaa pyllyä, niin se tuntuu niin hyvältä omaan käteen. Vaikka en olekaan semmonen seksuaalisesti virittynyt henkilö ollenkaan päinvastoin. Enemmänkin olen tämmönen tomussa viihtyvä, tuhkaa sylkevä idiootti. Elä perkele, tule sieltä, tai saatan laulaa sulle kappaleen, jonka nimi on Yhtyeen säästämällä laulaa kappaleen. Ilman yhtyötä kappaleen laulaminen saattaisi olla hieman vaivaannuttava kokemus meille kaikille. Vittu, me ei tiedä yhtään mitä minä puhun. No, seuraava kappale meitä runkkariklubiin. Seura hyvin samainen, sen jäsenistä muodostettu armeijamaalainen. Meihin kuuluu yhteiskunnan kerma herrat ilakot, tohtorit ja tuomarit, niin eivät auton. Synkän metsän keskellä, siellä salaa kokoonnumme perjantaisin 5:00. Vieraitakin sinne viemme tosin sidesilmillä. Kylmättyinä polkattuina ei muuta lähtiskään. Muuta ette paljasta, mutta tekijämme touhamme. Muista ette kerro mitä saapuu. Muista ette paljasta, mutta itseämme piirrätte. Muista ette kerro tai ryhmä koittaa. Muista ette paljasta, muista ette kerro. Muista ette paljasta, muista ette kerro. Muista ette paljasta, mutta itseämme piirrätte. Muista ette kerro tai ryhmä kurittaa. Seuraava kappale on ihan älyttömän hyvä kappale.